No videolla on tulevaisuudessa varmasti entistä suurempi rooli sen takia, että ihmiset ovat tottuneet lukemaan enemmän kuvaa ja ääntä. No Martat on 115 vuotta vanha kotitalousneuvontajärjestö ja ainutlaatuista meidän toiminnassa on se, että me kohdataan lähes 150 000 kansalaista vuosittain. Pystytään vaikuttamaan heidän arkeen, antamaan arjen hallintataitoja. Kaikki palaute, mitä me saadaan, me käsitellään, mutta ennen kaikkea tämä sosiaalinen media on mahdollistanut sen, että positiivinen ja vähän kriittisempikin palaute saadaan nopeasti käsittelyyn ja ihmiset voivat itse kommentoida, pitääkö se paikkansa, eli sosiaalisen median kanavien kautta. Me voitaisiin tehdä sellainen video, jossa isoäiti ja hänen lapsenlapsensa tekevät yhdessä pullaa tai käyvät sienessä tai perkaavat kalaa ja opettelevat siivoamaan. Eli sellaisia opittuja taitoja, jotka ei enää siirry sukupolvelta toiselle, isoäidin vinkkejä. No meille Martoille videotrendi voisi olla vaikka sähköinen keittokirja. Tämmöiset sähköiset keittokirjat kulkee sulla mukana appseissa tai tableteilla, riippumatta siitä laitteesta, mutta ruoanlaitto on helppoa. Mä uskon, että se on trendi. Yhdistetään kuvaa ja tekstiä. Perinteisesti meillä on ollut 8 kertaa vuodessa ilmestyvä jäsenlehti, joka on ollut kaikista tärkein, mutta nyt me ollaan perustettu ensimmäiset virtuaalimartat viime naisten päivänä. Me ollaan Twitterissä, me ollaan Facebookissa, jossa on lähes 12 000 ihmistä, ja me ollaan myös Pinterestissä. Me ollaan tehty sähköistä neuvontaa omaan Martat TV:seen YouTubeen, jota me käytetään myös meidän neuvonnassa. Nämä sähköiset neuvontavälineet muuttaa meidän koko neuvonnan toiminnan tavan. Miten neuvonta vaikuttaa ihmisten elämässä? Miten he saa kiireen ja kaaoksen haltuun? Miten he oppii hallitsemaan omaa elämäänsä? Me halutaan kertoa myös tarinoita siitä, miten tähän vapaaehtoisjärjestöön voi tulla mukaan, minkälaisia asioita täällä voi yhdessä sukupolvien ketjussa oppia, miten voi laittaa sitä oppimaansa eteenpäin ja antaa myös toisille ihmisille paljon. No videolla on tulevaisuudessa varmasti entistä suurempi rooli sen takia, että ihmiset ovat tottuneet lukemaan enemmän kuvaa ja ääntä. Ja tämmöinen peruskorpustekstin määrä vähenee. Ja mä uskon, että meidän Marttojen neuvonnassa niin tämmöiset lyhyet videoklipit korostuu ja me otetaan vielä enemmän kanavia käyttöön hallitusti.